sä laulaisit mukana. Käviskö? Hei, tälle käy! Joo. Ja sitten ei mitään semmoista pikku piipitystä siellä. No sitä penkeillä se piippi. Vaan nyt sillä laula mukana niin, että sun pitää laulaa niin lujaa, että sun vieruskaverilla nousee tukka pystyyn ja sen takia, että sä laulat niin lujaa. Mä oon onnistunut jo. Matti kokeili jo tänään mulle. Hei! Tässä ensimmäisessä laulussa tehdäänpä tähän aamuun pieni tehtävä. Kesken tätä laulua mä sanon sitten, kun se tulee hetki, jolloin sun tehtävänä on moikata jotain lähellä olevaa ihmistä. Niin, että käännyt sen puoleen, sanot moi, sitten äkkiä käännyt tänne takaisin, sit lauletaan yhdessä 3 sanaa, ja ne sanat on näin rauhaa rakennamme. Kuinka moni ymmärrä se, mitä pitää tehdä? Kato. Opettajat ei ymmärrä. No ei, vaan ei, aamu, ei oo ymmärrä. Kokeillaan. Yksin tylsää olla, tiedäthän. On hyvä kun saa oman ystävän. Voi kaksin tehdä paljon enemmän. Ja hei, nyt on se tauko. Nyt äkkiä moikkaat jotain lähellä olevaa ihmistä. Jotain vaan sinä myös mä moi. Moikkas mulle takaisin. No niin, sitten ne 3 sanaa yhteen nyt. Näin rauhaa rakennamme. Hei, kuinka moni teistä sai moikattua jotain ihmistä? Minä nimittäin sain. Hei, nyt tehdäänkin niin. Tässä laulussa joka säkeistössä on tuo sama moikkaushetki, mutta nyt sä et saa enää moikata